Niin, huomenta vaan. Noin. Mulla on siis yleensä tämmönen vihreä mokkamasteri, mut nyt mulla on ne osat tuo tiskikoneessa. Joten mennään tällä kylmäkahvijuomalla. No niin, eli mä oon noussut noin 5-6 päälle ja nyt mä juon tän kylmäkahvijuoman. Sitten mä seuraan somet, puen vaatteet päälleni. Sit kohta mä käyn herättämään poitsun. Ja sit hällevaatteet ja sit kello noin 7:30, anteeksi. Aamurytmiin totutteleminen. Niin. Mä oon ihan koomassa, mutta kyllä mä uskon, että mä totun tähän rytmiin, kun tästä muutama päivä mennään eteenpäin. Sitten mä harjaan hiukset. Joo. Sitten mä laitan ne kiinni, koska mä pesen kasvot. Kasvot. Tässä on ihan tämmöstä laktolainia. Mullahan on erikseen pidennykset, niin nehän ei öljypohjaisista pesuaineista, tai niitä ei voi käyttää, ne lähtee pois. Sitten mä laitan tämmöstä seerumia, mikä niinku kosteuttaa ihoa. Mä levitän sen kasvoihin. Ja myös dekolteen alueelle eli kaulalla. Tuntuu ihan limasalta. Ja sitten vielä tämmöstä toista kosteusrasvaa kasvoille. Mä käytän aamuin illoin tätä. Noin. Sitten mä olen mun Ripehaarin täällä ja harjaan nää lipset, nyt lähtee irtoripsiäkin. Nää alkaa olla melkein huoltoa vailla. Sitten mä olen menossa Lauralle. Poika on viety päiväkotiin ja mulla on täällä mun reppuu ja ringlightia ja kaikkea tärkein toi kone, koska pitää alkaa tekemään kouluhommia. Ja sit myöhemmin on kuvausjuttuja, niin sit tässä näkyy vähän näitä mun rumpeit, mitä mä oon ottanut niinku mukaan. Alusvaatteita ja korsettia. Nyt kun me ollaan tehty kouluhommia, niin sitten seuraavaksi käydään vähän läpi näitä kuvausjuttuja, että miten me kuvataan video.
Ja kuvaamme seuraavaksi semmoiseen POF-videoon, mikä ottaa enemmän niin kuin katsojaa mukaan. Eli vähän niin kuin sinä olisit siinä minun kanssani. Kyllä. Joo. Eli me lähdetään, sä meet tonne ulos ja sit sä pimpotat. Mä tuun avaan oven siitä. Sitten sä seuraat mua tänne ja sitten aletaan siitä lähteä. Kyllä, näin tehdään. Kyllä. Ja sitten me kuvataan se suihku, meidän kahden kesken suihkusetti myöhemmin. Ja sitten mietitään, miten pysyy pokka koko tänään. Niin, se Toivottakaa niin, onnea. nyt on sitten kuvattu. Niin sitten on vuorossa videon editointi sinne paremmille sivuille. Ja kyllä teemme tämän puhelimella. Tähänkin on nykyään aika hyviä sovelluksia. Ja tästä ei sitten enempää voidakaan tänne puolelle näytellä, mutta tulee sitten sinne paremmille sivuille näkyviin. Me ollaan taas siirtymässä, koska Laura menee oikeisiin töihin ja me käydään vähän mäkistä nappaa ruokaa. Sitten mä jatkan näitä kouluja omia työjuttuja, niin vielä hetken aikaa ennen kuin mä haen pojan päivystä. Joten tää on taas karavaanani kulkee tän tavaramäärän kanssa. Kyllä. Ja tässäkin oli vaan nyt, kun tää on tämmönen, meidän piti vaan muutama video kuvata, niin mulla on ihan vaan murto-osa tavaroista mukana. Jos mä lähden pidemmälle reissuun, niin sit mulla on vielä enemmän tavaroita mukana. Muun muassa seksileluja, niitä ei ollut mukana ollenkaan. Kaikkea siltä väliltä. Öljyjä ja valoja ja... Kaksi triplajuustoa. Minähän syön. Siihen vien sinut mäkkäriin ja koko menun syön. Koska miksen söis. Sitten ollaan touhuiltu Poitsun kanssa ja käyty kaupassa ja... Lenspaat ylä! Täällä on viimurit lattialla. Sitten se olisi kotio. Ja vähän iltapalaa. Sitten mä paistan jauhelihaa, vähän näitä ja... Ei maistu. Kastikeita. Ei maistu, eikö se ollut hyvää? Juustoa ei näistä olisi tarkoitus tehdä. Loput aurajuustot. Ja tästä tuli tällaista. Sitten vaan. Ois mun pää ei näy. Tää on siis mun ensimmäinen My Day, minkä kuvaan niinku ihan ikinä, että antakaa armoa. Mä opiskelen tähänkin hommaan vähän paremmaksi vielä. Tää on vähän... Noniin. Ollut tämmöstä, mut joo, nyt mä syön. Sit mä rauhoitan pojan nukkumaan. Sit pitäis lataa yksi video. Vähän romejuttuja. Sit mä pidän ehkä vähän TikTok-liveä. Mä otan niistä vielä pienet pätkät, mutta aika lailla alkaa olla tää My Day pulkassa. Noniin. Hyvää yötä kulta. Äiti rakastaa sua. Nyt tärkeää. Ja sulle yöpalo päällä. Noniin. Mä vaihoin topin, koska mun tuli niin kuuma. Nyt mä teen vielä vähän tietokonejuttuja. Poika ei ole vielä nukahtanut, mutta toivottavasti nukahtaa. Meillä on vähän rytmeishakemista. Mikä päivä. Kyllä mä uskon, että nämä rytmit tästä kääntyy. Sitten mä katoin huomiselle vaatteet valmiiksi, koska mulla on haastattelu. Pitäkää peukkuja, että se menee hyvin, niin mut valittais. Mä voin tehdä siitä kanssa erillisen videon, kun mä tässä opettelen. Ja kiitos kun seurasit mun My Daytä. Hyvää yötä.